No niin, terve. Katsotaan tästä nopeasti, että miten Twitteriin rekisteröidytään ja muutamat perusominaisuudet otetaan haltuun. Eli mennään osoitteeseen www.twitter.com. Tässä heti etusivulla voidaan sign upata, eli pistetään tähän oma nimi. Sitten oma sähköpostiosoite ja salasana. Ja sitten klikataan sign up. Ja tässä sitten näkyy, että salasanan pitäisi olla vähintään 6 merkkiä. Lisätään siihen 1 merkki. Nyt se sanoo, että salasana voisi olla vähän vielä turvallisempi. Eli lisätään salasanan pieniä kirjaimia, isoja kirjaimia, numeroita ja erikoismerkkejä. Niin siitä tulee sitten hyvä salasana. Sitten valitaan oma tunnus, eli mä pistän tähän vaikka Olli. Ja se sanoo, että tämä username on jo käytössä, eli pistän tähän vaikka Olli 100. Niin tämäkin on käytössä. No nyt löytyi sopiva. Sitten tässä klikataan pois päältä, varsinkin jos julkisilla paikoilla käyttää Twitteriä, niin kannattaa klikata tuosta pois tommonen ruksi, että ei pidä kirjautuneena jatkuvasti. Ja sitten create my account, eli siitä tehdään se oma tunnus. Ja sitten päästään sisälle palveluun. Eli tässä näkyy heti ensimmäisenä tämä etusivu. Tässä vasemmassa laidassa on timeline, eli tähän tulee se omien seurattavien käyttäjien päivityksiä, eli twiittejä. Ja nyt kun ei ole, mä en ketään tässä seuraa, niin tässä ei luonnollisesti sitten myöskään näy mitään. Ja täältä Twitteri suosittelee muutamia seurattavia, eli mä tosta klikkailen follow. Ja nyt pitäisi näkyä sitten, kun sivu päivitetään, niin näiden käyttäjien päivityksiä tässä. Eli Twitterissä on tämä idea, että oma päivitys voi olla maksimissaan sen 140 merkkiä. Tässä sitten timelinein vieressä näkyy, että jos joku on maininnut minut omassa twiitissään, niin se sitten tulee näkymään mulle tähän. Ja siinä on vieressä sitten activity, eli tästä näkee esimerkiksi, että mitä Stephen Fry, jota nyt mä aloin seuraamaan, mitä hän on tehnyt, eli ketä hän on seuraillut ja muuta tämmöistä aktiviteettia. Sitten löytyy activityn vierestä searches, eli hakuja. Tänne voi sitten latailla omia hakuja talteen. Esimerkiksi mä kirjoitan tähän vaikka, että Android-hakuun. Niin tässä tulee kaikkia Androidiin liittyviä twiittejä. Ja mä voin tästä tallentaa tämän haun. Ja se näkyy sitten siellä etusivulla. Mä voin tuosta klikata suoraan ja sen pitäisi näkyä siinä. Katsotaanpa, jos se vaatisi päivitystä. No niin, siellä se on Android ja sitä mä voin klikkailla, niin mulle tulee tähän sitten näitä Android-aiheisia twiittejä. Sitten käyttäjiä voidaan lisätä listoihin, eli voidaan tehdä listoja, eli listaa klikkaamalla näkyy sitten vain tässä listassa olevien twiitit tässä etusivulla. Mä pistän tähän vaikka, että koomikot, brittiläisiä koomikoita kuvaukseen ja tästä voidaan valita, että onko tämä lista sitten julkinen vai yksityinen, että voiko muut käyttää tätä listaa myöskin. Noin, tallennetaan se lista. Nyt mä haluan lisätä tähän Stephen Fryn, jota mä seurasin.
Ja tuosta klikataan tuosta ja add to list. Ja tuosta lisätään se tuohon koomikot listaan. Noin. Ja sitten katsotaan vähän, että miten näitä omia twiittejä laitetaan. Eli twiitti, kuten aikaisemmin sanoin, voi olla maksimissaan sen 140 merkkiä. Ja twiitteihin voidaan lisätä esimerkiksi käyttäjämaininta. Eli siinä tapauksessa pitää laittaa eteen tämmönen @merkki. Eli mä pistän tommosen käyttäjän. Eli hänelle tulee sitten tieto, että hänet on mainittu minun twiitissä. Ja siihen sitten muuta sisältöä. Ja tähän mä voin lisätä vaikka, jos mä lisäisin tähän osoitteen vaikka www. tai http siderocks.caps.fi kautta some. Niin kun miettii, että 140 merkkiä mahtuu korkeintaan twiittiin, niin osoite vie sitä aika julmetun paljon. Eli sillä tavalla, että osoite lyhennetään. Internetissä on monia erilaisia osoitteen lyhennyspalveluita. Niistä yksi esimerkki on tämmöinen kuin bit.ly. Ja mä tähän lisään tämän osoitteen, klikkaan tuosta sorten ja tähän tulee sitten lyhyempi versio siitä, kopioidaan se ja vaihdetaan se tuohon tilalle. Eli säästetään joitakin merkkejä, varsinkin pidemmissä osoitteissa tämä on äärimmäisen hyödyllistä. Ja sitten twiitteihin voidaan myös lisätä tämmöisiä hakusanalinkkejä, eli hashtag, jos mä tähän pistän vaikka hakusanaa. Eli tämmönen risuaita eteen sitten se hakusana. Nyt tässä tapauksessa se on tämmönen kuin video. Ja tuosta lähetetään se twiitti. Eli se näyttää tuolta. Tästä tähän tulee linkki suoraan tähän käyttäjään, kehen viitattiin. Ja sitten tuossa on tuo osoite. Ja sitten tuossa on tuo hashtag, eli kun sitä klikataan, niin tulee kaikki hakusanaa käytetyt tai hashtagia käyttäneet tweetit listaan. Ja tämäkin voidaan sitten tallentaa searchiksi. No niin, katsotaan sitten omaa profiilia. Eli tämähän ei nyt kovin erikoiselta näytä. Eli lisätään vähän tietoa tänne omaan profiiliin. Se kannattaa aina olla vähän varma, että miten tarkasti esimerkiksi tämmöistä esimerkiksi kannattaako omaa kotiosoitetta laittaa. Sitä kannattaa aina välttää. Sitten laitetaan tähän web-osoitetta. Ja sitten voidaan pistää itsestä joku kuvaus. Tuohon tyyliin. Ja sitten yleensä kannattaa laittaa jonkunlainen profiilikuva. Se tuo syystä tai toisesta seurattavia tai lähinnä ei tapahdu sellaista, että profiilikuvan poissaolon takia ei jää kukaan seuraaja seuraamatta. No niin, sitten tallennetaan. Tai katsotaan tuosta nyt vielä, että tästä voidaan muuttaa vähän sivun designia tuon tyyliin. Sitten mitä ilmoituksia halutaan esimerkiksi sähköpostiin. Ja katsotaan sitten mobile.
Eli Twitteriä voi käyttää myös sitten tekstiviesteillä, mutta nykypäivänä se ei varmaan hirveästi houkuttele, kun on älypuhelimia kuitenkin aika yleisesti käytössä. Ja täältä voidaan sitten määritellä, että lisätäänkö omiin twiitteihin paikka, josta ne on lähetetty. Ja siinä on myös sitten se yksityisyys hieman vaarassa, mutta onneksi niitä ei kovin tarkkaan näitä paikkoja sitten esitetä. Tästä voidaan sitten klikata, että jos on esimerkiksi jotain vähän tämmöistä arkaluontoista sisältöä, niin näkyykö niitä sitten itselle. Ja voidaan, jos itsellä on tapana sitten vähän kiroilla ja pistää tämmöistä arkaluontoista sisältöä, niin voidaan merkitä omat tuotokset sellaiseksi. Ja jos haluaa säilyttää oman profiilin yksityisenä, niin voidaan klikata tuosta Protect My Tweets. Eli aina kun joku haluaa seurata, niin se pitää hyväksyä. Ja omia twiittejä ei todellakaan sitten näe muut kuin nämä hyväksytyt henkilöt. Ja tuosta voidaan valita sitten Secure Connection, eli vähän tämmöisen salatumpi profiilikäyttö. Anteeksi, ei profiili, vaan tietenkin protokolla, jolla yhdistetään. Eli se voi varsinkin julkisuuden henkilöillä olla hyvinkin tärkeä. Ja sitten tili voidaan poistaa täältä, tai ainakin poistaa käytöstä. Ja sitten tallennetaan asetukset, annetaan vielä salasana. Noin. Ja sitten näiden julkisten mention-viestien lisäksi on olemassa direct messages, eli tästä voidaan lähettää henkilölle, joka itseä seuraa. Voidaan lähettää suora viesti, joka tulee sitten yksityisesti hänen sähköpostilaatikkoon. Ja jos haluaa löytää seurattavia, niin niitä löytyy esimerkiksi täältä Who to Follow-osiosta. Ja seurattavia löytyy myös sitten haullakin. Esimerkiksi Ashton Kutcher löytyi tuosta. Ja sitten voidaan vähän selailla omia kiinnostuksen kohteita. Eli otetaan tuosta vaikka sports. Tähän tyyliin. Ja kavereita löytyy sitten, voidaan etsiä esimerkiksi Gmail-kontakteista, LinkedInistä, AOLista, Hotmailista ja niin edespäin. Facebookista ei voi suoraan etsiä, mutta siihen on esimerkiksi sellainen keino, että exporttaa omat kontaktit tiedostoon ja lisää ne sitten esimerkiksi tuonne omalle Yahoo-tilille. Siinäpä se nyt pääpiirteittäin Twitterin käyttö. Toivottavasti auttoi. Ja ei muuta kuin twiittailemisiin.